Tervetuloa Emergency Festival TVC taas. Nyt ollaan Loosessa, täällä legendaarisessa Iggy Pop kulmapöydässä. Hienojen Iggy Pop taulujen alla meillä on Death in Peace. Death in Peace, olette päässyt jatkoon Loosesta huimilla äänillä nosturi semifinaaleihin, huima keikka. Nyt ei äänet ihan riittänyt Suomen finaaliin, mutta Emergency Crew on kokoontunut ja haluaa nähdä teidät vielä uudestaan siellä. Niin mitkä fiilikset on nyt? Aika hito mahtavaa. Mahtavaa. Te olette ehkä niinku nuori bändi, ainakin nyt Suomen finaalissa. Ja kuka teistä on nuori? Minä. 15. 15. Siis 15-vuotiaita kundeja nosturilauteilla Suomen finaalissa. Millä te meinaatte nyt näyttää jengille siellä, että me oltaisiin se bändi, joka lähtisi nyt uutumaan tästä? Onko teillä jotain salaisia aseita finaalilla? Vedetään vaan tuplasti kovempaa ja otetaan yleensä hyvin haltuun sen. Mahtavalla lavasua. Just näin. Onko teillä joku, mikä on ollut hieno hetki tässä matkan varrella? On ollut tuo Loosen lava, Nosturin lava, on tullut jotain palkintoja. Mikä on sellainen hieno hetki, mikä on jäänyt mieleen tästä matkasta? Kyllähän tuo oli ihan käsittämätöntä soittaa tuolla Nosturin lavalla. Se on vähän niinku unelmien täyttämys meille kaikille. Mahtavaa, mahtavaa. Ja nyt vielä Suomen finaali, siellä tulee olemaan live-raatit, te saatte sieltä välitöntä palautetta heiltä ja sitten tulee huikea show. Eli Suomen finaali 10.5. Mitä siellä tapahtuu? Death in Peace! Nosturissa! 10.5. Ole Siellä! Joo!